5-0. Kuusi nolla. Seitsemän nolla. Kahdeksan nolla. Syötönvaihto 1-8. Voisi tuu vähän lähemmäs vielä tätä mikkiä. Tuu vähän lähemmäs vielä tätä mikkiä. 2-8. 9-2. 3-9. 10-3 eräpallo. Richardille 90 sekuntia. Missä Linus? Kuusikymmentä sekuntia. Kolmekymmentä sekuntia. 8-15 sekuntia. Pelataan toinen erä. Erät 1-0 Rikulle. Riku syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Syötönvaihto 1-3.
Syötön vaihto 4-1. Väärin. Syötön vaihto 2-4. Syötön vaihto 5-2. Syötön vaihto 3-5. Sitten Arttu valmentamiselle. Arttu valmentamiselle erän keskellä on ihan nolla toleranssi. Haluatko lentää helvettiin täältä? Syötönvaihto 6-3. Seitsemän kolme. Vasen puoli. Vasen. Kahdeksan kolme. Yhdeksän kolme. Kymmenen kolme eräpallo. Erä 11-3. 90 sekuntia. Monto. Eiks valmentamiselle erän aikaa ole ihan nollatoleranssi? Joo, siis... Tää ei ole mitään leikkiä. Kolmekymmentä sekuntia. Viisitoista sekuntia. Pelataan kolmas erä. Erät 2-0 Rikulle. Riku syöttää 0-0. Syötönvaihto 1-0.
Syötövaihto 1-2. Kaksi kaksi. Syötönvaihto 3-2. Syötönvaihto tasan 3. Syötönvaihto 4-3. Syötönvaihto tasan 4. Viis neljä. Kuus neljä. Seitsemän neljä. Vasen. Vasen. Vasen, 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 vasen. Kahdeksan neljä. Oikea. Oikea. Yhdeksän neljä. Vasen. Se on se piste, on se piste. On se on piste. Kymmenen neljä. Ottelupallo. Oikee. Hei, moisio. Oh, hiljaa. Ottelu Richardille. 3-0. Hei, Riku, sun pitää kiittää tuomaria. Kiitos. Ha?